Kiitos Eeva ja kiitos Sitralle tästä mahdollisuudesta. Tartuin tähän haasteeseen heti nähtyäni tuon tulevaisuuskolmion. Mä itse oivalsin, että voin sen avulla lähteä itselleni sanottamaan sitä, että mikä tämä talouden kestävyysmurros, jota ehkä itse termin enemmän käytän kuin reilu ja kestävä talous. Eli meillä on tietynlainen globaali sopimusjärjestelmä, jota myös taloudeksi kutsutaan, ja sen osana näitä tätä monikriisin aikaa, niin sen sopimusjärjestelmän on varmaan monellakin tavalla muututtava. Mä otin semmoisen aika 3-vuotiaan asenteen, että mä mietin, että mihin kysymyksiin mä nyt haluan saada vastauksia. Sitten kun mulla on näihin kysymyksiin vastaukset, niin ollaan jo aika pitkällä, ainakin mä oon jo rauhoittunut. Eli mä lähden tätä käyttämään tulevaisuuskolmioon ja alan kysymään kysymyksiä. Ja että tässä se teesi myös menee sitä kautta, että tutkimuksessa, tieteen tekemisessä, niin kaikkein oleellisin asia on oikeiden kysymysten kysyminen, että jos ei niinkään, että kun on kysymys, että siihen sitten löytää sen oikean vastauksen. Tuossa jo mainittiin monikriisi tai polykriisi tuossa Eevan johdannossa, ja että tässä on siis kytköksellisyys on oleellisin sana, kun lähdetään katsomaan tätä nykytilannetta. Ei nämä rinnakkaiset ja näennäisesti peräkkäiset kriisit ole erillisiä, vaan ne on jonkun suuremman tapahtumaketjun osia, ja niiden välillä on kytköksiä, niiden välillä on positiivisia ja negatiivisia takaisinkytkentöjä. Ne jotkut vahvistaa toisiaan, jotkut hidastaa toisiaan. Ja mun nämä kysymykset tästä nykyhetkestä on seuraavanlaisia. Mulle ensimmäisenä tuli mieleen se kysymys, että mä en halunnut laittaa, että ilmastokriisi on aikamme suuri haaste, vaan että oikeastaan, ja nyt mulla on ne talouslinssit päässä ja taloushan pyörii kuitenkin sitten energian voimalla, tai sitten talouden tuotantojärjestelmän pyörii enemmän tai vähemmän suoraan aina energiavoimalla ja ulkoa tuotetun energiavoimalla. Se kysymys on, että miksi fossiilisten polttoaineiden käyttö ei vähene? Ja me nähtiin pieni notkahdus pandemiavuonna 2020, se on 5 tai 7% vähennyt, miten sitä arvioi, mutta se kurottiin heti seuraavana vuonna takaisin, ja tänä vuonna taas, tai siis viime vuonna, tehtiin taas uusia ennätyksiä globaaleissa kasvihuonekaasupäästömäärissä, joka käytännössä siis on suora korrelaatio sitten fossiilisten polttoaineiden käyttö. Ja kyllä se tässä nykyhetken tilanne tarkastelussa olisi tärkeää päästä siihen ymmärtämään, että miksi tämmöinen ilmiö, joka me tieteellisesti tiedetään, että on paha, niin miksi me edelleenkin kasvavissa määrin tai ainakin vakiintuneessa hyvin korkeassa määrin näitä fossiilisia polttoaineita käytetään. Toinen näistä ekologisista kriiseistä, mä haluan senkin sanottaa nyt tähän kysymyspatteristoon toisin, eli tavallaan että elonkirjo vähenee ja meillä on ja sitten tai lajikato tai jotain muuta. Kyllä se on elämän tai elonkirjon tuhontaa, jota me aika systemaattisesti tällainen kollektiivisena ihmisjoukkona tehdään. Käytännössä se suurelta osin on myös sellaista ikään kuin siitä ei tehdä tarkoituksella, mutta kun me olemme ottaneet maan pintaa ja myös veden pintaa ja ilmaa ihmisen käyttöön ja suuremmassa määrin, niin silloin muille lajeille vaan on jäänyt vähemmän tilaa ja ikään kuin aika ihmiskeskeisesti silloin tätä hommaa rakennettu. Mutta kun tuohon kysymykseen saadaan vastaus, me ollaan taas jo paljon pidemmällä. Ja nämä oli näitä ekologisen nykytila-analyysin juttuja. Sitten myös tuossa johdannossa tuli parinkin otteeseen esille tämä epätasa-arvo ja sen karkaaminen käsistä. Miksi se karkaa käsistä? Ja oikeastaan vielä mä mietin, tässä mä jo vähän sitten mietin, että pitäisikö tässä, että miksi sen annetaan karata käsistä, että miksi me tiedetään, että tämä tasa-arvoisempi yhteiskunta on toimivampi, mutta miksi me hyväksytään
niin kuin sellaiset toimintamallien lisääntyminen, jotka lisää tätä epätasa-arvoa. Heikkona hetkenä mä mietin jopa sitä, että olisiko tämä mun nykytila työntöanalyysi, että ne 3 suurinta kriisiä on itsekkyys, ahneus ja apatia, mutta en ihan sillä linjalla nyt tässä lähtenyt. Ja haluaisin tähän ikään kuin sosioekonomis-poliittiseen niin nykytilaa työntöön ottaa myös aika tärkeänä yhtenä kytköksellisenä monikriisin osana sen, että mulla on tällainen niin tutkimuskentässä pitkään toiminnan, mulla on alkanut tuntua siltä, että vielä jokin aika sitten aika marginaalissa ollut sellainen niin tiedekriittinen ajattelu, niin se alkaa valtavirtaistua. Ja me jotenkin on käynnissä sellainen kollektiivinen prosessi, että se nyt on ihan ok, että on näitä tutkijoiden mielipiteitä, eli tutkittuun tietoon perustuvat, ja sitten on muita mielipiteitä, jotka on ikään kuin samanarvoisia. Ja sitten vertaillaan näitä. Ja että käydään aletaan siis oikeasti keskustelut käydään sillä tasolla, että on ihan ok, että ei kunnioiteta sitä tutkittua tietoa, joka kuitenkin mun ymmärtääkseni tämän meidän nykyisen hyvinvoinnin on pitkälle pystynyt rakentamaan, tai tutkittuun tietoon pohjautuva tekeminen. Ehkä se on, että nyt on toisen tyyppistä tutkittua tietoa, joka tulee sitten esille, ja se saattaa olla sitten tämän seuraavan vaiheen ikään kuin tämän lukkiuman tai polkuriippuvuuden asioita. Mutta okei, nämä oli nämä nykytilan työntöön liittyvät kysymykset, joihin mä haluaisin vastauksia. Ja tämän seurauksena, kun me ei tätä nykytilaa analysoida oikein tällaisena kytköksellisena monikriisinä, niin yksi osa-alue eli talous jää myös siihen tilanteeseen, että me ei pystytä, meille ei muodostu taloudesta oikea tilannekuvaa. Ja siinä ehkä sitten tätä painolastia, jota me kannetaan, niin sitä voisi lähteä ehkä seuraavanlaisilla kysymyksillä selventämään. Mä en nyt lähde siihen, jota sitten taas professori ammatillisesti on joutunut turhankin paljon tekemään, että saako talous kasvaa ja mitä on degrowth ja miten irtikytkentä ja niin edelleen. Oli miten oli, niin meillä on nykyinen yhteiskuntamalli sellainen, joka on riippuvainen kasvusta. Olkoon se eläkejärjestelmä, olkoon se valtiontalous, olkoon se minkälainen vinkkeli me nyt sitten tähän nykyiseen sopimusjärjestelmään me otetaankin, niin me ollaan kasvuriippuvaisia. Ja ehkä se silloin se kysymys, mitä pitää kysyä, että miksi kasvuriippuvuus ohjaa yhteiskuntia? Kuka siitä hyötyy tai miksi se kasvu on nyt parempi asia kuin joku muu, vaikkapa hyvinvointi? Myös sitten aika semmoinen kysymys, joka jonkin verran itse on startup-skenessä matkan varrella myös toiminut ja siellä semmoinen ja ylipäätäänkin ainakin jossakin fiksussa osassa yritystoimintaa on semmoinen kysymys, että ei koskaan kannata heittää hyvää rahaa huonon rahan perään, mutta tässä yhteiskunnallisessa päätöksenteossa niin tuntuu siltä, että kun on jo tiedostettu, että meillä on vaikkapa jotain auringonlaskun toimialoja tai jotain muuta yhteiskunnallisesti selvästi huonoja toimintamallia, vaikkapa fossiiliset energiatuet. Mutta me ollaan ikään kuin lukkittauduttu siihen, että kun kustannuksia uppoaa johonkin, niitä voi upota jatkossa. Sote-järjestelmää varmaan voisi samaa sitten myös tätä ajatusmallia soveltaa. Miksi niin helposti, tai ainakin liian helposti, annetaan uponneiden kustannuksia, eli aiempien investointiansojen lukita muutospolut sillain, että me ei ikään kuin, eli tämä luopuminen vanhasta on muodostuu näiden investointiansojen kautta kohtuuttoman hankalaksi. Mutta miksi näin on, niin se on ehkä se itseäni kiinnostava kysymys. Sitten mennään sitten vielä tämän sopimusjärjestelmän ehkä tietyllä tavalla
filosofisempiin kysymyksiin, tai aletaan joku kohta sanoa, että nyt niinkään ideologisempiin, mutta kaikkihan taloudessa on ideologia. Talous on sopimusjärjestelmä, toistan itseäni, mutta silloin sen sopimusjärjestelmän rakenne on aina ideologinen, eli on päätetty, että mitä asioita tuetaan ja mitä estetään. Mutta yksi osa tätä aika tärkeää arvokeskustelua, ehkä se on parempi sana tähän yhteyteen, on se, että miksi on tai pitäisi olla niin helppoa käyttää yhteisiä asioita, joita me kaikki tarvitaan, maata, vettä, ilmaa. Maan omistaminen on keskittynyt suhteellisen pienelle joukolle maapallon populaatiosta. Sitten taas veden ja ilman pilaamisen mahdollisuus näyttää olevan suhteellisen helppoa kaikille, jotakin pientä niin teollisen toiminnan rajoitusta lukuun ottamatta. Eli miksi tämä avoin pääsy näihin yhteisresursseihin commons on edelleen aivan liian helppoa. Ja tähän nyt on sitten, kun kerran saan luvan olla äänessä, niin sitten kestävyystieteen edustajana niin on liian usein törmännyt siihen asiaan, että talouskeskustelu on tässä matkan varrella sulkenut korvansa kestävyystieteen hyvin siis tiedeperusteiselta kritiikiltä. Ja hyvä, että nyt tätä niin talouskeskustelua muun muassa tämän niin Sitran aktiviteetin osalta on alettu laajentamaan. Että talous kuuluu kaikille, se ei ole se samalla tavalla kuin, että eihän me viestintää jätetä vaan viestinnän ammattilaisten keskusteltavaksi, vaan meillä kaikilla on oikeus viestiä ja viestintä kuuluu kaikille. Niin samalla tavalla niin, taloudesta ja se ikään kuin moniäänisyydestä on erittäin tärkeää pitää huolta. Ja se on ikään kuin tätä historian painolastia, mikä tässä matkan varrella on muodostunut, että talouskeskustelu on tehty sellaiseksi, että on yksi oikea tapa tai yksi oikea koulukunta. Ja ainakin jos on joku toinen koulukunta, joka myös ajattelee olevansa oikeassa, niin sitten käydään argumentaatio siitä, että toi on oikea ja toi on väärä. Ja ehkä osa tätä meidän kokonaispainolastia on se, että nykymaailman meno on tämmöisen, niin kuin argumentit kilpailee ja toinen voittaa ja toinen häviää. Ja että ehkä maailma ei ole tämmöisessä niinkään systeemisessä mielessä niin yksinkertainen. Hyvä, mutta nyt oli aika paljon miksi-kysymyksiä ja sitten sitä tulevaisuutta ei ehkä näillä miksi-kysymyksillä rakenneta. Ja mulla on nyt sitten tähän lopuksi vielä tästä niin tulevaisuuden imusta oma ehdotus siihen, että mitä kannattaisi nyt kysyä, jotta tämä talouden kestävyysmurros kunnolla etenisi tai saadaan sitä reilua ja kestävää taloutta eteenpäin. Mielestäni tärkein kysymys on se, että kuinka suureksi talous voi lihoa. Meillä on siis lihava talous. Metabolismi tai yhteiskunnan metabolismi on ekologisessa taloustieteessä ihan käytetty termi. Ja niin kuin tiedätte, niin metabolismi kuvaa sitä sen jonkun olion aineenvaihduntaa sisään ja ulos tulevan materiaan suhdetta. Ja ihan rehellisesti nyt jos puhutaan, niin meillä on lihava talous ja että miksi me halutaan, että taloudesta tulee entistä lihavampi, eli sen talouden aineenvaihdunta kasvaa suuremmaksi ja suuremmaksi. Ja tämä on mun mielestä siinä mielessä hyvä kysymys, koska taas sieltä materiaali- ja energiavirroista sitten taas se hiipivä ekologinen kriisi rakentuu. Ja että mitä lihavampi kansantalous tai lihavampi globaali talous meillä on, niin sitä enemmän me ollaan ongelmissa. Että tässä olisi semmoisen, no tietysti tällä sanotuksella kaikki varmaan ymmärtää, että nyt olisi pienen laihdutuskuurin paikka. Mutta kestävyystieteen se ensimmäinen oleellinen kysymys on mittakaava. Kysytään, että missä mittakaavassa jokin on ongelma ja missä mittakaavassa jokin on ratkaisu. Ja että tämä on tässä mun ajattelumallissa niin sovellus sitten tästä mittakaavakysymyksestä. Toinen kysymys, joka liittyy sitten sen lisäarvon tai hyvän jakamiseen, jota meillä on. Ja että tätä keskustelua pitäisi mun mielestä myös paljon enemmän käydä. Eli että kuka nyt tässä niin sanotussa taloudessa, kuka saa, kuinka paljon ja miksi?
miksi me hyväksytään, ja tämä on sitä, niin kuin heijastaa toisaalta sitä epätasa-arvoa, mutta myös sitten niin kuin eri toimijoiden välisiä suhteita, mikä on yhteiskunnan asia, mikä on yritysten asia, mikä on kotitalouksien asia, mikä on yksilöiden asia, mikä on eri toimialojen näkökulmat, ja mikä on yritysten omistajien oikeus saada enemmän kuin työntekijöiden, siis, tai miksi sitä saantoa verotetaan enemmän tai vähemmän, eli annetaan yhteiskunnalle osuuksia. Tätä keskustelua, että miksi niin jokin näkökulma on, niin sitäkin on, miksi niin se jakomekanismit ovat sellaisia kuin ovat, niin pitää edelleen muistaa, että nämä on ihmisten muodostamien instituutioiden tai organisaatioiden välisiä sopimuksia, joilla talous rakentuu. Niitä voi muuttaa, luonnonlakeja ei voi muuttaa. Tai niitä voi tunnistaa, että on uusiakin luonnonlakeja tai luonnonlait käyttäytyy eri tavalla, mutta me ei sinänsä voida niitä muuttaa. Mutta näitä talouden sopimusjärjestelmää voidaan muuttaa. Ja sitten vielä se viimeinen kysymys, joka on sitten talouden allokaatiokysymys. Meillä on jo aika paljon tässä niin kuin lihavassa taloudessamme niin kuin materiaa ja osaamista ja hyviä asioita olemassa. Tai ehkä vähän semmoinen sitten niin vinkkinä, että on tämmöinen kiertotalouskysymys, että miten saamme sillä, mitä meillä on jo, niin mahdollisimman paljon aikaa, mutta ei pelkästään kiertotalouskysymys. Meidän pitäisi ehkä enemmän ajatella sitä koko meidän elämäntapaa, mihin se perustuu. Mennään taas sitten aika mahdollisesti filosofisiin, taas niihin arvopohjaisiin keskusteluihin, mutta juuri näitä tarvitaan, jotta me pystytään peilaamaan sitä, että miten me tämä monikriisi pystytään taklaamaan. Todennäköisesti tähän niin allokaatioon liittyy myös se näkökulma, että meidän pitäisi niin alkaa kuluttamaan paljon vähemmän, mutta investoida selvästi enemmän. Meillä maailmassa on asioita, joita meillä puuttuu, ja toisaalta meillä on sitten niin asioita, joita meillä on liikaa, niin tämmöinen allokaatio, siis talouden resurssien, rahan allokaatio, sen ajattelu jollakin toisella tavalla, niin saattaisi olla ainakin omasta mielestäni hyödyllistä. Kiitos. Nyt mulla oli ohje, että mä en koske enää mihinkään, mutta tämä oli tämä mun johdatus tähän talouden kysymyksiin.